tästä logoforisesta käytöstä nyt eläimiä kohtaan, tai tuli siitä mieleen, kun mulla on sellainen käsitys, että varsinaissuomalaiset puhuu koiristaan häneitä, heitä. Niin onks eri murrealueilla eroa tässä käytössä? Joo, siinä on eroa. Sitä ei ole nyt ihan systemaattisesti tutkittu kaikista murteista niin kuin vertailukelpoisista aineistosta. Se on mun seuraava projekti, jolle toivottavasti löytyy rahaa joskus. Mutta siis vaikuttaisi siltä, että tämä on tavallaan eri murteissa on erilainen kynnys käyttää niitä pronomineja. Et vaikka Helsingissä niin monilla se esiintyy just nimenomaan siinä tosi tiukkarajaisessa logoforisessa kontekstissa, mutta sitten taas Varsinais-Suomessa ja nämä satakuntalaisetkin, niin niillä just nämä tämmöiset eläytymiset ja kuulopuheen ilmaisut ja ne niinku väljemmin logoforiset tulee sinne helpommin mukaan. Ja just eri ihmisillä on myös sitten, että vaikka olisi samalta murrealueelta, niin niillä voi olla niin kuin erilainen suhde siihen hänpronomiin, että kuinka helposti tavallaan sen ottaa sieltä käyttöön. Mutta ne kuitenkin olisi niin kuin jäljitettävissä pitkälti tähän systeemiin. No, vielä toinen kysymys. Onko sinulla mitään historiallista aineistoa, että onko tässä ollut havaittavissa muutosta tästä on, kun kieli elää, että onko tämä aparaatti muuttunut? Kun mun yksi sukulainen oli sitä mieltä, että kaikki anglismit tuhoaa suomen kielen ja kieli on tuhoutumassa ja on joku alkuperäinen suomi, jota meidän kaikkea pitäisi puhua, niin onko tämä nyt uhanalainen? No oikeastaan ehkä ainoa kehitys, mikä on selvästi nähtävissä, on ehkä tämmöinen niin kuin puhekielistyminen, mikä sitten taas siihen, että näitä henkilöihin viittaavia se-pronomineja pääsee niin kuin paremmin esiin vaikka mediassa käytettävässä kielessä, mikä sitten saattaa luoda semmoisen kuvan, että tämä on just muuttumassa siihen suuntaan, että käytetään kaikista kohta se ja sitten paheksutaan sitä, että kamalaa, kun presidentistäkin sanotaan se ja sitten koirasta kuitenkin hän ja suomen kieli on rappiolla, mutta se on kuitenkin aina ollut murteissa, että se on se niin kuin tavallisin henkilöihin viittaamisen pronomini, mutta ehkä nämä niin kuin kirjakieli ja puhekieli sikäli eriytyy enemmän, että semmoinen niin kuin kirjoitettuun kielen normien mukainen yleiskieli on niin kuin vähemmän käytössä vaikka mediassa, niin sitten tavallaan se pääsee paremmin näkyviin ja kuuluviin se murteiden käytäntö sieltä. Ja sitten joillakin nuorilla on just sen takia, että sitten tämä mielletään niin vahvasti siihen yleiskieleen ja kirjakieleen kuuluvaksi, niin sitten ne tavallaan välttelee sen jäykkyyden takia sitä hänpronomia, että ne voi myös niin kuin tietoisesti jotenkin karsia sieltä sitä. Mutta sitten niilläkin näissä just kun mennään taas sinne, että mikä on se kynnys, että koska sitä alkaa käyttää sitä hänpronominia, niin sitten se tulee ehkä sieltä niissä niin kuin tiukimmissa logoforisissa asemissa. Se saattaakin sitten putkahtaa, vaikka sitä muuten yrittää jotenkin suitsia sitä, ettei halua käyttää. Onko tämä niin kuin suomen sukuisille kielille ominaista se, että eläimistä käytetään tätä sen muotoa? Jos ajatellaan tämmöisiä muita kieliä, eurooppalaisia kieliä, niin siellä yleensä eläimillä on kuitenkin suvut ja ne ovat persoonia. Jos ajatellaan näitä yleisiä kieliä, niin ei eläimiä kutsuta siellä it, vaan ne on niissä jotain. Tai det vaan on jotain kyllä persoonasta jotenkin. Niin, se on... Mistä se johtuu, että Suomessa, tai Suomessa, myös suomen sukuissa kielissä on tällainen diskvalifiointi eläimiin nähden. Mä luulen, että siis tämä kirjakielen käytäntö on otettu varmaan Ruotsista, että niin kuin hun ja sitten den. Mutta siis tämä on taas mun seuraava tutkimusaihe, että mun pitäisi mennä niihin kielihuoltajien keskusteluihin, millä perusteella ne on tämän normin ottanut käyttöön. Mutta niin kuin vanhastaanhan monissa niin kuin suomen sukuisissa kielissä ei ole eroa ollenkaan, että se on se sama pronomini oli sitten mikä hyvänsä. Ja sitten myös Virossakin on niin kuin se henkilöiden pronomini on kaikkein elolliseen
mutta sitten on niin kuin asioista käytetään demonstratiivia. Niin, tämä on siis Suomelle ominainen. Niin, ja se on nimenomaan, se on ilmaantunut sinne 1800-luvun lopulla. Joku on sen päättänyt, että me tehdään tämmöinen, että on liian sekava tämä systeemi, me laitetaan tänne tämmöinen normi. Ja sitten se niin kuin, mä oon alustavasti kattonut vähän, niin kuin ajatellut, että mä lähden katsoa kielioppeja sieltä 1800-luvulta, missä kohtaa se muuttuu. Sitten mä menisin tuonne niin kuin kotikielen seuran arkistoihin, että siellä olisi jotain kokousmuistiinpanoja, että onko ne keskusteluaiheista, että löytyykö sieltä joku, että kuka tämän on päättänyt. Miten Agricolalla oli? Agricolalla oli tosi niin kuin sekavasti vaihtelua siinä, mutta siis siitä on vaikea tutkia, koska siinä sitten vaikutti se, että mistä kielestä hän vaikka käänsi, ja mikä systeemi siellä oli, jos siellä tehtiin erottelua joidenkin kahden välillä jollakin sen kielen pronomineilla, niin sitten Agricola on varmaan ajatellut, että tähän pitää joku niin kuin eronteko saada, ja hänellä on niin kuin vaihtelua, mutta mun seuraavassa hankkeessa saataisiin tähänkin vastaus, että mä katsoisin sitten määrällisillä menetelminä sieltä Agricolan korpuksista, että onko siellä logoforisia, koska siitä on vaan raportoitu, että se on niin kuin epäkoherenttia, että sille ei ole selviä sääntöjä siellä. One question. Is there an English? I've never heard this word logophoric before. Is there an English word for that? Yeah, they use logophoric. Logophoric. Okay. The phenomenon is also present in some African languages and in some dialects of spoken in Latvian. Okay. So it kind of brings me to my next question. I'm not the best to talk about like the technical content, but the, did I get it right that you're at Tartu University in Estonia? Yeah, I'm at the moment I'm in Tartu. Okay. But I did my PhD in Turku. Right. So if you're studying Finnish languages, what like I don't know like your field that well. So in terms of career path, like how do you end up in Tartu? Actually, the opponent of my PhD is in Tartu, and I'm working in her project there. But I'm studying demonstrative pronouns, and we have a project that compares demonstrative pronouns in different languages. I see. Okay. And so, if Estonian is related to Finnish, do they have the same phenomenon? They don't have a logophoric pronoun there. But Sami languages have one, and actually in Estonian it has changed its meaning. It's like the pronoun hän in Estonia is end, and it means like self, like when you are doing something yourself, what you use end, which is the same word historically than hän. Mulla on niinku ehkä semmoinen ajatus, onkohan mä väärässä, että kuitenkin semmoiset niinku tosi murteelliset jutut, mun miehen isovanhemmat puhuu oikein semmoista rauman kieltä, ja mä oon joskus siihen kiinnittänyt huomiota, että ne käyttää paljon hän-sanaa, ja sit kun miettii taas, mä oon itse jostain Savosta päin, niin siellä kuitenkin puhutaan paljon, että hyö, sitä, että mikä on kuitenkin he, että onko se jotenkin... Sitten myös osa näitä niinku... tämmöisiä perinteisiä murteita. Joo, no jo just niitä niin kuin hän-pronominin suosia alueita vähän, että just traumalaiset. Että joissakin kielimuodoissa voisi olla ehkä relevanttiimpi kysymys kysyä, että miksi sitten taas toisinaan on se, että just että jos käytetään tosi paljon sitä hän-pronominia, niin sitten niilläkin kuitenkin useimmiten siellä on sit sitä vaihtelua, niin sitten taas se pronomini voi silloin olla se, mistä löytyy helpommin, että ne on just näitä niin kuin tarkkailun kohteena tai jotenkin sillai asetetaan jotenkin semmoisen osoittelun kohteeksi tyyppisiä. No niin, kiitoksia ja menestystä jatkotutkimuksia. Kiitos. Tulaisuus on päättynyt. Kiitos.